Mutta silakka on maukas ihan tuoreena. No silakka on parhaimmillaan. Ja tämmöisen perkaaminen on pyhää häväistystä, sillä sisälmyksethän ne on kaikkein herkullisimmat. Siellä on maksat ja munuaiset ja sappi antaa sen semmoisen pikantin, vähän niin kuin pippurin mausteen sille. Mutta se on yleensä musta kannattaa suositella, että syö pää edellä, sillä jos syö pyrsty edellä, niin se voi mennä linkkuun tuossa. Syö. Pähkäkala saisikin kuljettaa pää edellä. Ruodothan ei tunnu missään tämän kokoisessa kalassa. Pari kappaletta sellaisinaan. Niin, siinä se oli kyllä se, riipimässä ja elävää silakkaa suuhun. Niin. Joo, kyllä ne sisälmykset on sen verran maukkaat, että muutenhan kala on suhteellisen mieto.